Tulee Sedlacekin laukkaus, se menee vähän ohi. Mikkola. Sitten, nyt sitten tulee Sedlacekille siitä jäähy. Hän, nyt toivon, että Hermeskään ei lähde tuohon. Sen verran tyylikkäästi Sedlacek tämä homma hoitaa. Nyt ei kannata lähteä kyllä tuonne heilumaan yhtään, jos näin tyylikkäästi homma hoidetaan. Hetkinen, kuinka idioottimainen temppu. Toki pyytää siinä anteeksi, mutta eihän nyt herranen aika noin voi tehdä. Ei. Jos tämä ei ole ulosajo, niin sitten ihmettelen kyllä suuresti. No, en kommentoi enempää, mutta jos kahdella kellä kiskaset toista päähän, niin... No joo. Aluksi puolustin kaveria, koska sen verran tyylikkäästi tajua sinä itsekin kyllä, että nyt teen tyhmästi. Nyt tuli tehtyä tyhmästi, sen hän tajuaa. Mutta onhan tää nyt ihan... No joo. Odotetaan ratkaisua. Toki tyylikkäästi hoitaa sieltä sektorina, käy sinne saman tien sitten pyytämässä anteeksi. Nyt odotellaan sitten, että onko se korkea maila vai ulos vai suihku vai... Ja kyllä se näin on. Kyllä se näin on, se jos lähtee pihalle tästä pelistä, eikä sinne nyt ole mielestäni kyllä. Ei mun mielestä ole kyllä niinku, ei hän tossa ole päätä eikä häntää tossa hänen tempussaan, mutta